I thought that's it. No niin. Mihin se nyt lähi? Hain tabletin. Laitan tuon ilmi. Kuuntelin hetken, mitä mä... Niin jos se kuulostaa, oota vähän. Kuuntelen itseä. Osaankohan mä käyttää? En mä tiedä, osaa sinäkään. Ja vitun näppärä, kun saa Bluetoothin. Eikö se oo kiva, kun langat? On. Oh. On niin. Mennään hetki. Tossa. Joo. Ihan normaali. No joo. Ehkä. Joo. Mä oon valmis. Sä oot valmis. Mä oon valmis. Kävin eilen kaupassa. Meinasin ostaa lähikaupasta jauhelihaa, mutta ei siellä ollut se kummallinen kauppa. Astana. Jaha. No nyt. Hi everyone, with A.O.L. Jack alongside and Ray Ferraro down at the ice, this is Mike Emery. Tonight we bring you two games that are found and entertaining. We have a thrilling ending of Lucky Ahead. Opening face-off done. Parma. Play in. A shot, save. Vittu, mä oon harjoitellut tätä kuulee. Näköjään. Tää hermoromaus. Mä aloitan vittu pelana puoleen vuoteen. Oh. Ai. Ota nyt vittu se. Vittu kun ei perkele. Oi. No niin, hyvä syöt. Oi. No niin. Voidaan käydä. Oi! Vittu mitä paikka. Kyllä siellä nyt... Oi vittu! Oi! Mä olet sieltä vedessä. Vittu mulkku. Nyt lähe. Oho. Vittu kun tolustelee takapäin. Ei vittu. Ei saa. Maali. Mistä? No jes, Kroine tulee laukkoon. Vittu jaakeri. Oi, eikä mene. Ja nyt on... Ei. Vittu. Kyllä on nyt niin yhtä paikkaa. Oletko niin yhtä päällä? En tiiä. Sulla oli se ensimmäinen minuutti. Mä kyllä väsyy jo näin. Vitu ne ei oo SHL. Piu.
Minne vittuu se syö? Ei tota! Ota vaan. Joi! Ei vittu, loppu se sutiminen. Ai! Yes! Oh. Oma maali. No johan oli taas. Tänne sit jatkuu. Fuck. Ei vittu ku... Ai! Ai! Kuu vittu viime hetken. Nyt me... Ei vittu, ei saa. Pitkä kieppi. Toikin menee läpi. Tää hämävää, kun ei kuule itseään ollenkaan. Saahan, painat sen yhdessä napissa. Niin kuulet. No, kiitos. Mä painan tästä yhdessä napissa. Mä katon, mikä nappi se oli. No ei voi laittaa pausa. Katsotaan erätaulua. Se on power-nappula. Painat siitä kerran. Pitääkö siinä olla noise cancellation on vai on? On. No mulla on se on. No kokeil ottaa pois, sit sä kuulet oman äänen. Silleen ei se kuulu kunnolla, mutta sä huomaat eron. Kun... No joo. Näköjään. Jotenkin omituisen kuulla niinku räpisee ihan vikusta silleen. No mun on liian kovalla. Ei kai. En tiedä. Mä laitan tota pienemmällä. Pupupupup. Ei. Ei vittu mä en. Kyllä saat ne. No sitten, no joo. Kyllä mä nyt kuulen, mutta... Vittuna on mitään. Sähän saat tota... Olit ne elitet nyt. Joo, samattu. Tullut kasvissa. Rekisteröit sinne Turtle Beachin elite-sivuille, niin saat valita sieltä itelles kahdet semmoset koristen noin jutut ja T-painon saat ilmaiseksi. Ei tarvitse maksaa mitään. No tiedätkö, kun mä yritin rekisteröitä. Se oli vähän... Sun pitää rekisteröidä se sillä kuulokkeiden jollain ihme tota, koodilla. Se löytyy sieltä jostain kuulokkeiden sisäpuolelta. Kyllä se onnistuu. Mulle meni vitusta aikaa. Se oli vitun ihmeinen jotenkin. No mitä sä laitoit siihen kauppaan, mistä sä ostit? Siis... Mitä se tarkoittaa? Siis sehän kysyy, että mistä kaupasta on ostin. En mä enää muista. Ainakin mulki. Ei se, kyllä se kysyi jo, mutta... Mun mielestä sille ei ollut silleen väliä. Okay. Mä en nyt muista, mistä mä ostin näin. Ostin power. Siellä ei ollut sitä vaikka. Mennään tekee kukkia nyökkää. Vitun palat. Ei vittu. Ei vittu oi. Mitä paskaa. Mokki vähän ilman. Joo. Oho. Ei ollut kaukana silläkään. Täytyy tehdä tasoitukseksi yks pukimaan. Ei
Game mode. The Jags with a clean win on the draw. Team Czech Republic carrying it through center. Oi! Vittu! Pieni kämmi kämmi. Molemmille oikein. Ei vittu. Jaksakaa! Vielä ei pysy! Joi! Kunnon vittu taistelus. Äijät makaa vittu pienkoneessa. Oi, nyt oli käm. Ei, ei! Vittu, se tuli vielä. Oi! Oi! Ei saa. Mitä myllystä? Porukkaa taas, kun kuuluu niin helvetin kovaa. Niin, no, näistä kuuluu kaikki puheen läpi sitten. Rottaa vittu alakerran ääni. Vittu hyvä, kun itsekään kuulee noissa ääniä. Mm. Oi, vittu meni läpi. Mä katsoin, että meni läpi. Ei vittu, nyt on vittu. Ei, eikä mitään vittu. Uskomaton toiminta. Ai, oh. Missä ne pakit on? Perkki, nyt on paikka, nyt on paikka. Perseen, vittu mulla. Oi. Sieltä välistä meni meni. Ei tulessa. Oh fuck. Oi. Oi. Vittu, tää onko siinä mielessä oli ihan hyvä peli. Mä en tiedä onko, mutta... No on ihan hauska. Vittu, mitä vetoja lähtee. Oi pitkä. Oi, vittu. Ei ole, ei ole, ei ole. Ei ole. Vittu tulee jota. Ihan ei ehti. Tähän saa sit mikin herkkyyttä muuten saada. Se on varmaan se täysin. Sit se niinku kuulet tästä itse. Niin mistä saa? Paina sitä nippunappia pohjassa. Mulla on tietysti joku täysherkky siellä päällä, niin koko kylän äänet kuuluu. Se voi olla. Ei. Jumalauta mitä torjumista. No nyt on ollut jo. Sieltä rupee vittu nykkimään saa. Oh. On mentävä eikä vittu mörä. Oho. Vittu varmaan 20 vittu ollut tässä edessä. Ei. Ei. Vittu. Aha, oro loppu. Pientä tulitusta. No joo. No oho, silti noin vähän vetoa. Mitä höllä? Kuitenkin suht tasa. No. Ei. Mä niinku, mä suunnittelin, että mä syötän. Sitten mä painoin vahingosta syöttää. Perkele. Helping the team recoil in the defensive zone. Banked right ahead.
Oi oi. Ei. Oi. Tätkö mikä uskomaton taktiko heti? Laidankaan. Ei vittu, aloitukset jää kyllä aina. Ei vittu. Toisaalta luotan tohon maalivahtiin nyt kuin muuriin. Ei vittu, mitä sä teet? Oi, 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 oi. Ei vittu, tsekkiä hävitän pelissä. Aloitus. Oupa. Mitä helvettiä? Ei vittu. Ei vittu. Tu väärä mies. Ja sieltä mennään! Ei saatana! Ei! Oh no no no! Vittu! Mä se saatana! Vittu! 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 Ei! Kun on pommi lämäri sieltä. Joi, kaikki menee läpi, saatana. Joo. Siinä olisi pitänyt checkin käyttää sen toisessa eräs ne maalipaikkasissa. Niin. Ei kerpele, kun oli lähdetty. Täällä olet mennyt. Mitä vittu siinä tapahtuu? Murat sekki. Vielä on aikaa. Marinkka vetää tulisen lämärissä. Tää? Oi oi. Mitä? Vittua. Oho. Mailo yhtä kirja, niin sulle piti tänään. Hyvä takki. Ja siellä! Ei vittu, mikä pukimaali. Ei hyväksytä. Harvoin mä noita teen. Mitä? Harvoin mä noita teen. No joo. Onko nyt tän kerran? Oi. No. Ei vittu. No niin, ei. Nyt oli vähän liian. Ja vittu, peli jäänyt hävis kokonaan. Vittu nyt. No vieläkin. Ei oo enää kauaa.
turned right away with the poke check by E-Rap. Team Czech Republic's penalty kill was significant. No! You scored that chance. That gives you some breathing room the rest of the way. No. Puklu's now picked up. We are in the last minute of regulation time. Heads on to the corner. Äijä tekee, saatana. Ilmiömäinen, vittu viime hetken pelastus, saatana. Joo. Kaakari, vittu, ei. Perkele. Ei, poi. Ei ollut. Vielä tulee! Taistele! Noni. Nyt mennään ja läpi on! Ei! Yes! Eikä vittu! Oh, vittu mikä syvä, että kannattaa YouTube. Se oli kyllä hieno maali. On. 2 sekuntia jälleen. Ei ollut kyllä tuolla maalivahin pois ottamisen mitään hyötyä. Ei ollut. Olihan se tyylikkään näköistä. Se oli hämmy. No todella. Huhu. Oh, perkele. Huimasta peliä. Hansel's goal takes us to overtime. That's where we will be when we come back. It's not. Mitä vittu? Mitä? Pelijäänet hävis. No joo. Mitä niin? No niin kuin. No, kuuluu. Pelimääni ei kuulu. Mutta mulla on ylivoima. Mitä helvettiä? Niin. Kevyt Koetat muuttaa ne kuulokkeet. En mä tiedä, ei se varmaan kuulokke. Varmaan meni joku asetus tää helvettiin, kun mä räppin. Mitä helvettiä sieltä? Ja mitä? Ja ne äijät lenteli jotain. Tuosta. Ja no, kilometri on yli ali. Mitäköhän nää? Vittu onko hyllä ryöttää kameraa? Vittu rajaniemi saatana. Se on ollut aika ilmiömäinen tänne. Hey, big win. Let's see what happens. That puck careened out of play over the glass. Didn't look like they win the draw. Ottakaa nyt jotain. Deflected off the blocker. Näkö mikä ohjaus tuli. Mm-hmm.
Ei. En käynyt viivaa. Pääsee. Oi! Noin! Jumalautta, vittu mikä maa. Vittu ihan oikeesti. Aika komea. No. Todella hieno. Mutta tuota puuttaa tän peliin ja tota... Oh vittu maa. Oho, täällä on nappi perkele. Ne helvettiin ne äänet taas. Mä en nyt ymmärrä. Mitä? Ei niinku... Ei kuulu muita ääniä kuin... No. Oh, joo. Oh, ne oli vaan ääni pois. Se oli ihan vitun kovalla. Ai niin äänet oli vaan pois? Joo. Mikä nappi vaimentaa nuo äänet? Mulla on tää vasemman korvan ylöspäin ja alaspäin. Vaimentaa peliäänettäköjä kokonaan. Ja sit toi oikee korva, niin nostaa keskustelua tai laskee. Puhu jotain. Joo. Kyllä. Täällä ollaan. Näköjään. Otanko mä ensin? Huonottaa ensin. Mä kelailemassa tässä kyllä, mutta... Yksi. Nyt. Ei vittu taas. Kolme. Kaksi. Yksi. Aja! Yes. Taas pelikaa. No vittu, en mä voi tällä pelaa, mutta pelasin viimeeksi. Vittu, mä otan joku kolme. No niin, yllätys. No eipä se nyt ole. Miten yllätys? Paljon parempi. Mä en tiedä, onko toi enää koko SM liiga. Täh? En. Eikö näin toi aika taas SM? On, on. Saipa. Juu. Vittu mä oksan. Mitä sä ratistutat siellä? Ding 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 ding. Nyt mentiin! Poliiden vittu! Ai saa. Oi oi oi. Siit välis. Aja! Koitin pujahtaa sen välistä, mutta ei onnistu. Kun on, aja!
onneksi ei tullut vito. Oi. Ai vitu teppo. Mutta missä on Matti? Must get it out. And that one sent back out. Goalie out of the net, puck on his stick. Ei tullut Markkasesta eurosta. Oho. Vittu, onneksi kerkis hakee Teppo mailansa. Vittu. Ah, niin täällä on Bäckström vittu maalis. Meneekö se eikö se mennyt Näsvilleen se? Joo. Ja Ville Husso. Se on ketä sä tarkoitit? Saros, eiku Husso. Juu, se Saros on siellä jo, mutta sehän oli HPK:n maalivahti. Ai jaa. Oho, vittu mikä veto. Näytkö kuinka hämään nyt? Ville Husso meni Sain Blue Blues. Joo. Ding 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 ding. Mikä on vitun jälki tossa? Kysyn vaan. Vittu. Ties lopputulkka. Kunnon vittu niittis. Vittu. Nee, nyt on hikki. Eka ylivoimaa. Ja noniin, ei tää oo paha, ei tää oo paha. Ei oo. Mulla on vitu vaan on ylivoimatunnotus tullu. Huhhuh. Ei vittu. Hiihau! Vittu naapuri kattoo läkkäs, mitä vittu se kiinni. Tuli aika paha paikka ton ripari tosiaan. Kova veto. Se ei oikein lähtö. Me pitäis alkaa selostaa näitä pelejä. Joo, vitsi. Eikö vittu vaan ottaa? Mitä vittua? Ota se! Oi. Ei vittu! Viime hetken poukseksa. Äijät kadottaa kiekot jalkoihin. Oi Petreli vetää ihan vitusta! Mitä helvettiä? Se tulee vittu penaltipoksista äijää vetää kylmäks ton vittu. Suoraan takasin vittu. Hyvä vetä. Joka kun sä vedät R1 pohjassa, niin vitu peli. Mitä tappeluutta, mitä? Oi vittu, mikä hämy! No niin, vetinkä pauni. Ei, jui. Ei, persee. Jauhi. No mitä? Tuu Mikke maksaa ostaa. Fuck. Eikä vittu. Ei jee.
Mitä? Hyvä se oli. Mitä? Helvet paitsi osa. Just joo hei. Ihan varma. Tosi vittu. Ai vittu mitä tapahtuu. Jarvinen. Makarana. Ei. Ota! Miksi se syö? Matti ja Teppo meinas kyllä pikkusen mokat. Oi, mikä meto toi oli saatan. Lähti ihan käsin. Se oli vähän tommonen. Oho! Mitä? Kunnon harautus. Fuck. Väärämi. Oho. Moi. Luikuri tattinen alkoi vähän mokailee siitä. Ei vittu mit... Ei mitä se... Taikuri luttiin. Ei jumalauta kunnan sekoiluuta. Hyvä purku. Ai ai. Tuo on ihan maailma. Tuo on sun maa. 5-4 veta, tai hirveästi tuu. Luikuri tattinen, taikuri tattinen. Tänä päivänä kun joku keksi tommosen, niin se on saman tien pedofiili. Oi! Onko se Beckströmin maalissa? Kyllä lähti. Todella komea. Oh, ei. No! Antoin. Lord fucking damn it! Lord, oi! Jaa, se on sit. Oi. Ois voinu onnistua, hei. Oi. Eikö toi kyllä joku Mikaeli Teppo tai joku vittu vastaansa? Oi! Saatana, taas EASHL tuli. Nyt on läpi, aha. No tuli se sille. No mitä? Miksi minä en osaa näitä aloita? Fuck. Lupa jatkas. No mä oon hyvä syö. En käynyt siitä edes. Hyvä vetä. No niin, onneksi katkaistiin. Oi!
Eikä vittu! Eikä saatana! Tyhjä maali ja ohi menee. Ota nyt vittua. Uuu, shit! Oh! Oh! No ne. Hyvä vittu, olis tullut varmaan maali tosta. Sai pipin tosta. Oi! No niin, oi! Ei nyt sieltä mennä! Vitu urpo, saatana! Marttikainen, perkeä! Vitu urvot! Tai! Ai, tai! Vittu! Oho! Aika! Oma päijät siellä blokkaamme. Ei vittu. Ei! Ja vielä eikä mene! Mene! Ei! Oh no! Vittu mitä! Peliä perkele! Oh shit! Oh no! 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 Ai! Vittu! Vittu hirveen mylly, saatana! Ai! Ai! No! Mene nyt, saatana! Vittu, erä vittu vihu! Summeri pelasti saa. Vittu, mikä mylly on! Kevyttä tommoset pientä, joo. Vittu, ei saa vittu millään pois sit kiekkoa. Ai, ihan hirveetä välillä tulee näet saat. Niin on. Toivo vaan, ettei tuu mitään vittu. Nyt täytyy keskittyä pelaamiseen. Yes, ei. Saipa is in possession now as they move up the wing. No voi vittu mitä kikko. Kikkomaani saatana. Sieltä väliltä menee nyt! Vittu! Oh no! Vittu ei jatku, saatana, tää sun ylivoimasta. Vittu mikä vetto! Sieltä. Ota nyt se mukaan, perkele. Oi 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 oi! Arkahm, ei ollu. Römpeli, mene nyt perke. Ei vittu se oli. Ai! Ai! Ei, tana. Vittu. Ei! Yes. Ja aloitus voi. Vittu! Oh no! Ei! Vittu! Mä maalitaan! Vittu, et varmaan tee tommosia, saatana! Ei! Oh, pura nyt perkele! Eikä vittu, nyt! Nyt! Ei! Vittu! Yes. Oi fuck! Mene! Yes! Ei vittu, mikä vittu paitsi? Tahansa sä tiedät, sä olet jäänyt! Luki se siis luki, että paitsi on? Niin luki. No joo. Mistähän se tuli tuolta? No en tiiä. No. Oi vittu, mä koitan. Pärkkä, eikä saa. Kuljaa voittaa näitä aloituksia. Oho, ehkä mikä on. Vittu, kyllä näin.
Ei! Ai! Tulee tota! Ei! Vittu! Ei oo todellista. Pahin painajainen. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Tuu nyt, nyt pojat, tehdään se maali, tehdään. Tästä tajutaan tänne, ei anna ylivoima kuvio tähän näin. Ainakin meillekin. Jaha, kello hävisi. Okay. Oh, mikä katko! Directed to Batman. Oh, mikä katko! Vittu väärä mies! No voi vittu, taas kikka vittesä kuutamolla. Ei! Perkele näitä vittu! Eikä mene! Ota nyt vittu, jes! Ei vittu. Ai, ai! Vittu siinä sulle saa. Mä ajattelin, että uskataanko tossa syöttää. Niinpä. Kato nyt. Niinpä. Uhu. Nyt hiikki nousee. Ei nyt pois edestä. Wonderful block! Hoi, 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 hoi! Vittu! Vittu sit karkuu perkele, minuutti aikaa nyt tehdä voittomaaliin. Mikä vittu? Ohi menee! Ohi menee! Hei, missä kaikki muuta? En tii. Oi, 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 oi! Yes. Vittu, ei, don't oho! Eikä vittu! Ei muuta syöttää! No niin! Vittu! Ja sieltä tulee! Toista. Sieltä tulee! Eikä vittu mene! Ota! Tuo on vaan niinku heittäytyminen vittu. En todellakaan ollut tarkoitus heittäytyä, se oli jo vittu väärä, kun mä olin heittäytymässä eri äijällä. Mutta se oli makasin siellä toisen äijän takaa. Nyt ota se! Ei vittu! Oho. Kyllä on pientä Saipan ylivoimaa ollut vittu läpi. Jokin ei kävi.
Voi vittu minne. Oh. Ei, mitä sä teet? Toinen tähän peliin, saatana. Vittu, ei jumalauta, noit ei saa tulla yksinkertaisesti. Hyvin tasainen peli. On varmaan. Kaksi edellistä peliä mennä jatkoajalla. Nyt tulee joku 10-0 tappio mulle. Mikä tuu? Sian kamara. Elisabeth Taylor. Mä hämäävät nää paidat. Voi. Siis vähän sen. Oma vetro. James Reimer. Eikä se nyt saatana tuolla. En tiedä. Suudessa.
No niin. Voi vittu. No mikä vittu? Just saatana tuli se äijä sieltä vittu. Ei mitään kiirettä eikä mitään tämmöistä. Ai. No voi perste. The Ice Tigers go on the power play for the very first time. Let's see if they can capitalize. To Reimer. You cannot take penalties against this power play. Absolutely. Great pressure. Poked away. Hyvä syö. Erinomainen. Voi. Fires. Oh, what a terrific save in close. Not a lot of room to score from in that area. Great save. Let's it fly. Tries to clear. Maali. Oi, oi. Oh. Selkeä. Oli kyllä. Oho! Oho. Se vittu tuli kun sätki nukka. Oho. They can't find the target. You know what, Doc? I can see why he missed him. If there was nothing there, he tried to be too fine. Broke that play up and sent. No niin, no niin. Oi, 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 oi. Tää on ollut kyllä sellainen erättäisi, kun tuolta niinku kummaakaan ollut vittu minkään näkö paikka. Kun on, niin menee ohi ja yli ja alue. Mingo! Täytyy selkeästi joku uusi taktiikka. Yes. Mitä sä rakennat yöllä? En mä yöllä, kun tossa olisin 4 sekunnissa rakentanut nopeen hyökkäyksen. Mä kuulin, että rakennat yöllä. Kälämäsu! 2-4 vedot. Joo.
taas odotellaan. Bambaranan. We have 20 minutes down. We have lots of time still to go. What are your thoughts so far, Edson? So we head to the second dock with the score. Imagine both coaches would like to see more shots, more people, more traffic. And when you do that, you create second and third chance opportunities, making life difficult for the goaltenders. Propel to Reimer. Ooh. Ooh. Takes a shot. Dark, but he's got to hit the net with a one-timer. Good jab with the stick there. The wings in possession through center. Pass attempt to Reimer. Tipping the stick, that's just good fundamental defense. Swung at and chipped away. Ei! Mitä? Mitä? Ei, pitunea. Oh. Näet. Mene! Nyt oli hyvä. Onko sulla maaleva? Ja kyllä me ei enää oikein saada mitään aikaa. Oho! Olisiko siellä joku? Ei. Miksi ei siellä ole ketä? Se olisi pysynyt pystyssä. Tuommoinen heittäytyminen saadaan. Aa, vittu, mulla on taktiikat tai perusti. Sen takia kautta meni niin vittu mitään. Niinpä niin. Ai. Miksi ei tuolla ole ketään tuolla viimeisellä? Brad Pitt. Kalamazoo's quick on the draw. Oh, what a play! Pitching this one to Dupuy. Vittu, ei pukimaaleja. Ei se ollut mikään pukimaali. Oi. Saaka toi tasoero näkyy näillä joukkueilla. Kyllä. Vähän. Mikä se on? Mikä? Se ääni. Niistäsi. Tässä. Kuulosti ihan kissan aivastuksen. Joo. Hyvä viivamiehe. Uhuh. Ei kyllä päästä sinne viivan yli vittu millään oikein. Tai ei joku ei taho päästä. Oi sieltä! Ei. Hyvähän se on vittu, sulla on joku vittu James Reimer siellä saatana maales vittu. Wonderful block.
Mulla on joku pikku imuri. Aika tasan kuitenkin kaikki noin. Mitä te teette? Ja taas tapetaa vittu kun pelaajia saa. Joo, vittu, sille halusin syöttää. Vittu, tää peli on kyllä joskus saatana, kun tää ei niinku tajunnut. Mm. Sit on toi äijän vaihtokin just niinku... Välillä on niin vitun vaikea saada esimerkiksi pakki valittu, että se voisi vaikka pitää sen äijän. Silleen on tullut ihan vitun monta maalia. Vittu. Et noi ei niinku vaan vaiha siihen oikeeseen äijä. Sit se tekee perus tietokonepakki hommia ja tulee maali. Et pitti saata. Hyvin tota, nähän nyt pelaa, että onko tuossa pelissä mukana. Ei vittu. Passing one off now to Camara. Fires. Ei vittu. I know it's a great stop, but if you're the shooter, you have to elevate that puck. Carried from the defensive zone. Gets across, looks over his options. Oh, wonderful play. Block that one. Oh, here's a wrister. Bad save. Vittu, ei voi niinku ottaa. Mitä vittua se teki, saata? Jumala. No niin, pois siellä maali vähän selän niin, takaa, saata. Se. Eka nolla peli tälle päivälle. Suoraa perseessä. Niin.
Ohi. Have control of the puck along the boards. Direct it on. Do you believe this guy? A diving stop, but if you're the shooter, you gotta find a way to put the puck in the net. Hyvä tapon vittu. Kolme metriä näin jo vittu niin tapon vittu. 120 senttiä. Kato niinku. Mä vaan pysyin siinä paikallaan. Sun näin ja luisteli päin ja joka keräillä omaisuuttaa siitä sitten. Tää on hirvee mörskäri tää äijä. Se on kuin Sneha Charasa. Ei ollu joo. Vaan ihan viimeisen erään maalivahin, niin se tuntuu ainakin torjuva juttu. Mistä sitä tietää? Tässä eikko tällä kertaa. Joo. Jaha. Voi kyllä. No niin, vittu paranee vaan. Anniko siisti logo? No. Oksettava paita. And before the face-off, here's Eddie. This is the game you mark on your calendar with a big red circle, with a thick, fat marker. The fans are pumped and the players are ready to rock. Let's get it on. The teams are ready and so are we. We have just started the game. Jumalauta. Mitä? Että ne on nopeita, ne ei. Kenen? Minun.
onkohan nämäkin olemassa? Oi! Tähän no joo, Jaakos Lindback maalis, haista nyt vittu saatana. Sulla on vittu näin vaan maalivahteen joka vittu joukkoon. Vittu mitään järkeä pelissä. Nyt on sieltä nopeutta pelissä. Oho, ei mun pitää kyllä vetää suoraan. No. Sonnin esperanssi pelasin pari tolla noilla tota World Cup joukkueella, se keli ihan vitun nopeetta. Meillä on muuten kaikki pelit ollut tuossa isossa kaukalossa. Eiks oo? Niin on. No. Taitaa olla. Vittu! Ihan meni sekaisin tossa sun heittäytymisestä. Se ei vaikuttanut tohon niinku, se ei vaikuttanut yhtään tohon pelaamiseen kyllä, mutta ite meni niinku pasmat sekas. Bruce. Oi vittu, ei pääse. Aha. Oi. Oh. Aha. Oi! Tuli tonne ilotan järkeen! Vittu. Lörge. Tulee aika hieno kikko. Hämy. Oli! Onneksi tuo... No! Mitä se... Oi vittu, aivot meni jumiin tuolla äijä. Oi vittu. Ai! Ei saa, aha. Ei! Vittu, ei olisi pitänyt saatana tehdä tuota ikinä. McMaster. Vittu mikä nimi. Oi jumalauta. McMaster teki maa. Katot sä ton mun laittama giffi. Joo. Vanha kuin taivo. Niin on. Oho, pahinko veti. Oho! Vitu rumat kypärät, kyllä täällä jengen saa. Ihan välistä, voi jumalautaa! Eikä vittu. Up the wing and moving well. Can he generate something from there? No luck getting through. Puck was jotain. Se oli vahinko syöttö. North Bay is carrying it through center. Ei tu mikä torjunta saa. Terrific stop from right in front of the net. You got to find a way to put the puck in the net. Ai! Great take, dangerous area. Keeps it going back behind the net. Good quick stick. Two sticks together, they cancel. Oi vittu. Mikä? Siellä oli äijä niin vapaa. Se oli jo näin. Ei vittu taas. Sulla tulee nyt tää puolustus virheitä tässä pelissä. Siellä on vittu tässä pelissä. Ai. Vittu. Oi! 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 Oi!
kovaa kauraa. Kovaa 9-3. No oli aika yhtä, yksipuolista, mutta sulla olisi yksi läpiä ja mulla oli yksi läpi. Mm. Olihan sulla kaksi läpiä jo ainakin. No joo, oikeastaan kolme, mutta yksi meni maaliin. Sieltä pikku paniikki syöttö. Come on. Jep. No, kevyttä maalivahdetta, niin. Ja siinä pitää olla. Maalivahti on tuolla saatana päällään, kun se on ajettu. Ei haittaa, ei haittaa. Joo. Virtti teki maan. Oho. Maali vaan jo vähän kujalla, se meni väärälle puolelle. Tarvisiko laseja tai jotain? Tämä on muuten ensimmäinen kerta, kun johdan. Ensimmäinen kerta tänään, kun johdan sua. Oho, otit jää. Joo. No, kiitosti vielä nousi. Ei vittu, ei saanut live. Lyle. Lyle ei saanut pidettyä toista kertaa kiekkoa. Tilanteessa. Get that pass. Ota. Oi! Jumalauta! Oi voi oi vittu. Tänään mulla tulleet maali vaan tulleet mokki ihan vittu. Haipuu kunno. Paska. Ei saatana. Ja oi, marry me, Sebastian. Rutgers have even the game here. Still in the second period, anybody's game now. Solid win at center ice. Now what? Yeah. Looks over his options. That one can't go over the blue line every time. Tilanne oli saatana. North Bay is setting things up in their own end. Ui, kamala. Joo. Ei vittu, kun nää on hitaata nää äijät vittu taas yhteen. Joku lähtee helposti ja tää on vittu pelannut vittu ylivoimasta lähtien. Oh. Ei vittu. Ei. Sun on ylivoimi. Tää oli voimi. No joo. Toinen kerta vittu. Hei, mä känsä. Ja Lerssi on sulla. Possession as they travel the boards. Please it out. Oh, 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 oh.
over 6 minutes remaining in the second. The red light has flashed four times to a side. Gets in and he'll look over his options. North Bay's on the move, hoping to wheel it up the wing. Oi! Oi, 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 oi. Ei mene. Rutgers with a face-off win. Ja läpi! Kato mikä hämy, näytkö mikä hämy. Sieltä nyt enää vedä. Aha, no melkein meni. Mitä se nyt huokaa? No en tiiä saa. Onesko vittu läpi ajo? Vittu. Toinen maali vasta. North Bay's deficit is only one because of that last goal. Let's see if they can tie it up here in the third. Rutgers control at center ice. Tilander, satan. Using the point. Et vittu tee! Aha. A diving stop, but if you're the shooter, you gotta find a way to put the puck in the net. Purier. Vittu, no ohi, satan. No se meni melkein. Ja ohi, satan. No niin, kui vittu. Kolmas kerta todessa. Eli.
Ei. Oi saatana! Vittu, kun mä jäädyin tossa vetotilanteessa, kun tiesin, että se tulee sinne. Vittu, hyvä veto. Oi. Hengen tekijä. Oi! Ei vittu! Oi, oi, vittu, se tuli sieltä. No, täytyy tasoittaa. Fugimaalin tai jonkun. Ei semmosia saata. Oh, vittu, ei saanut syöttää. Saata. Ei kävi. That one fired down, the defense will win the race and icing is called. Under 6 minutes to go in the period. We had a tie game until just moments ago. It's a one goal contest. Good job with the stick. Rutlers have it up the wing. A shot, got it all. That was all positioning right to his glove. Eikä vittu. Ei perse. Paitsi jo. Sieltä välissä. Ei! Voi vittu! Se ei ollu ajan pelut, se on. Ei, ei vittu! En vittu nee. Oi! Yes! Ei vittu, onko tällaista ihan oikein. Vittu. Ei, ota syö. Ei vittu, ihan oikein. Tämä kääntyy. Oi, oi, vittu joo. Vittu, mulla on hänet maailmat tulee maailmaa. Ratkaiseeko mä mestari? Ei vittu! Oi!
Ensimmäinen voittopetki. Kyllä oli sellaisen taistelun takana. Vittu, ja noin äijä vittu menee jo johtoon, vittu. 30 sekuntia jäljellä, niin peli on 5-4, vittu 10 sekuntia myöhemmin on vittu. Ei, kun se oli 5-5. Sitten 6-5, ja sitten tulee 1 sekunti jäljellä, viimeinen laukaus. 1,7 sekuntia, se on vissiin paras, mitä on ollut. Vittu, mulla on 2 tommoista ihan lopun maalia. Mun oli pakko käydä paskalla täällä. Ai nyt vai? No, viimeinenkin katsoja hävisi just sanan paskasana, mutta ei voi mitään. Voi vittu saat. Mä tuun kohta takaisin. Tän jälkeen. Aha, täh? Joo. Ei kun tulee housu. Sano se. Mä tuun kohta takaisin. Joo, ota ihan rauhassa. Ei. Sitä hän ei ole kyllä tässä.
Oi, oi, oi. No niin. No niin. Mä otan ensin. Ota vaan. Ei vittu, en varmaan niin. Tässä. Unoha. Ei vittu. No niin. Tiedät joku kasaksi. Ei vittu. Tai ranska tai joku. No niin. Tästä tulee kyllä niin paha häviä kuin... Todennäköisesti joo. Et... Älä vittu muuta vielä, katso perkele. Mitä? Joo, aggregaattori. Mikä? Aggregaattori. Aggregaattori. Mikä se on? Niin. Aggregaattori. Eks aggregaattori? Sun pihalla! Onko se nyt aggregaattori? Niin. No aggregaatti. Minäkin. Aggregaatti, niin kyllä. Aggregaatti. Kuka siellä on semmoista nyt käynyt? Tulee. En tiedä. Jos sulla on maalivahti, kenttäpelaaja. Kuka? Leuri. Frank. Voi vitun penalti shot. No se oli yhden tonnin penalti shot, jos oli tälle yksi äijä oli vaan maalissa. Ei tehnyt mitään muuta. Ei se edes liikkunut. Vittu kun en saanut tehtyä sille. Ei näköjään toimi mulla. Au vittu saatana. Sulla on Fazio maalissa. Fazio. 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 Puitsi Fazio. Italialainen. Puitsi Fazio. Hyvä. Oletko miettiä, miksi italialaiset puhuu tolleen? No en oo kyllä miettiä. Kannattas miettiä. No, mihin sä oot sun mietteiden kanssa tullut? No, en mä tiedä. Mä oon vaan miettinyt, miksi ne puhuu tolleen. No. Espinjoosa. Lajunisse. Macrigore. Vittu. Oi jumalauta. Oma maalissa. Kyllä vai. Mas nö. Of course. Sitten lähdetään karkuun. No, enemmän. Tai just kun et saa otettu haltuun, vittu. Ai.
Tulee nyt pois! Ei, mitä se... Karbussalae. Hyvän näköistä peliäkin. On. Sarnia's got it off the draw at center. Into the end of attack. And this play is with no team worth its name is gonna let that go. You know what, Doc? Ei vittu. Oh. Onneksi ei tullut tappia. Molemmin kakkonen. Ehkä se vähän helpottaa tätä mun peliä. Mä oon vaikeutta. Ei vittu! Marc-André Fleury. Taitaa olla Damien Fleury. Marc-André Fleury on vissiin myytävien pelaajien lista. Tai treidattavien, anteeksi. Selvä. Nyt te, kun alkaa tuo treidi juttu. Siitä saisi joku aika kova maali vai? No niin. Oi, oi. Luigi Fazio. Minne se äijä jäi? Nytkö tuo vasta loppu toi vittu? Hyvä. Aave. 4-4 4-4. En mä kyllä vähän... Vähän näytti kyllä. Vai oliks siellä joku penalti? Ei ollu. Jotenkin vittu helppo pelaa tää Ranskaa, tää on niin mun joukko. No on varmaa. Mitä sä nyt nauraa? Ei mitään. Vittu. Aina pakko tehdä tollasii todella selviä ratkaisuja. Mun vai? Minun. Vähän niinku nyt. Oh! Aila torjunta, jumala vittu, saatana! Omaa päähänsä. Oho. Tuli vitun myöhästö heittää, et hyvä syvä. Joo. France continues on in their own end. To Savard. Not right off the stick. Oh, joo, jarrutti pitkään.
Tämä oli kyllä heittäytyminen. Ei kun Mokke teki poutsekin. Ai, enpä nähnytkään. No. Näin pääs käymään. Oliko se tota aika maalirikas erä? Joo. Aika hyvin kyllä. That punch loose, defended away by Roussel. Yes! The zone and looks over his options. Chipped away. Nice job. Eddie's hammered. I wonder if that hit will change the momentum of this game. Ei näistä ole mihinkään näistä ei. Anna se maalivahti kuin muu. Näin on. Ei! Oi! Menee vittuun siitä edestä nytte. Enkä mene. Oho, luitsi patsi jo nopea ratkaisu. Mitä? Ei mitään. Mitä sä mumiset siellä? Tämä on hieno kuvio. Ylivoima maali. France lugs it along the side. And gathered in by King. Gets in. What'll he do? And another strong pass comes to him from the corner. Oi vittu! Ei saa, mutta tuli niin luinto sun vitu syöttä. Kiireesti koittaa sinne tyhjään maaliin mennä, mutta sehän on paitsi jo. Unfortunately, it just missed. Good, quick stick. Sarnia's in their own end setting things up. Taking attack here. Good jab with the stick there. What a move! Tries to get it on net with no time whatsoever. He turned it aside. Ei pitänyt tehdä vanhan aikaisen. Almost looks like he's too close to the goaltender. Gains the blue line.
Miks ei siellä ole ikinä ketään? Torjun vittu! Vittu toi kun omi mennyt vielä. Luit sen niin hyvin. Luit sen niin hyvin näkyy. Oi saatana! Vitu hieno kuvio. Sä luulit, että mä syötän viivaa. Auksi ja vitusti tilaa, kun sun äijä lähti sinne viivapakin perään. Ohi. Tuosta vetoa mua. Tuossa voi melkein kysyä, että kumpi maalivahti on imurunut. Tai anteeksi, torjunut paremmin. Oi vittu! Oi. Sä oot siellä. Hattu tehtyä. Kun ne idiotit lähtee tonne maalin taas pyörimään. Hyvää peliä hei. Sehän blokkas. Niin niinku yleisö. YV ja ei pääse omalta alueelta. Nythän sä pääsit. Noo! Mä tiesin, että syötät sille. Siksi mä en heittäytynyt. Oi vittu, tästäkö se alkoi saa alamäkis?
Ei vittu, ei toi. Vittu, puoli vuotta, saatana. Ei vittu, kun ei nää. Kun ei, niin ei. Aha. Hyvä työ. Nyt oli. Ihanen tota kyllä. Eiks ei vaan tota kaat. No niin. Ei. No, no niin. Hyvä. He takes that point pass. Fires. Oi. No, siihen nyt oli turhaa, että yrittää tuossa. No joo, pittuu. Taas kattoo tuomarit tätä peliä vähän sinivalkopunaisten lasien läpi. Oi vittu. No niin, ota se nyt. Ei vittu, äänt omaa äijää kompa. Vittu. Oi, oi. Kyllä tästä vielä nousee tuo. Ei mitään hätää. Just over 6 minutes to be played. Just recently another goal and so the lead is 2. Sarni is quick on the draw. Ei. Ei näin. Ei näin. Minne sä syötä? Joo, sieltä välin. Mene. Ei. Vitun tuomari, saatana. Ei vittu, mikä maa. Vittu takatolpan kautta saa. Mitä vittu? Mä ikinä mene tommoset tässä pelissä. Saa. Ei oo. Ei oo ikinä mene mitään. Salin tiri, saatana. Kato. No. Vittu. Mokke peitti vähälle ja tiukasti ton tolon. Salin tiiris. Ei oo Nyt on paikka. Nyt on paikka. Ei. Luigi Fazio. Sarni is moving the puck up the wing. Gets in, looks over his options here. Knocked it away with the stick. Paniikki. Ai! Ai! Näin! Ei vittu. Ei tulla ei! Mikä tei? Yes. Ei vittu, siihen meni mun paikka. Polje. Ja vittu, tää ei nää äijät on ihan valmiita. Oho. Ei. Ei vittu. Ei. Noni. Nouse vittu äijä saa. Vittu. Ketään ei ollu siellä saatana tulossa, niin yks vittu jää seisoo viivaan. Oho. Ei vittu, uhuhu. Apaha! Oh. Nyt on kyponta. No oot se ennenkin tässä vaiheessa noussut vielä tasoihin. Ja ohi. Niin. Ei vittu, siinä oli joku, mä en nähny. Perse. Ai. Ei! Vittu aisin isä. 8-2 on vedot tässä erässä. Ah, hyvä oli se maali. Se oli
Se olis mennyt. Oi vii. No niin, koita nyt hengittää. Oi minä vai? Niin. Oho. Ota. Yes. Ei, vielä on aikaa, taistele! Ei. Yes. Sieltä tulee. Ei tule. Ei. Ensimmäinen voitto varmaan sen peli. Oli lähellä taas. A fun game for us. We hope it was for you. That's our show. More games to come. If they match this one, they will be special. 3-0 teki. 3-0. On se nyt perkele. On se perkele. Paljon vedot oli, katot. Ne on aika tasa. Tuli vissi yksi ja toinen. Oh, fuck. Ah, toinen. Valitsit sä ensin taas. Valitsin. Ei mikään. Sveitsi liiga. On vitsi ihan vitusti joukkueita. Siinä on kolmas. Joo. Mitähän se kello tarvitsee? 18.10. Ei tarvitse tullut tehtyä mitään. Tarviiks sitä aina tehdä? Ei. Aika paha ratkaisu. Se kyllä kikkaili itsensä ihan täysin. Pass cut. Oh, an error on that pass.
good chance here. Not free puck now. Gains the zone. Oh, that's good. Oh! Jumalauta, mikä puhuttu. Ja toi vittu, mitä mulle sä jäät yhtäkkiä vittu maille käsit. Vittu, sun äijä ei ollut vittu lähelläkään, sit kiekko oli jo sun lavassa. Mitä vittu tos puhuttu? Kunnon äänäri taas vittu. Oi, fuck. Ai, ei vittu idioottia. Niinpä. Lamp. Mitä vittu? Asia on harvinaisessa elämässä. In control of the puck through center. The White Prospect's power play will reset. The defense was in the way. Loose puck. Go back. That pass along the boards. Shoots one. They can't find the target. In this situation, you have to hit the net. Sometimes it's best just to fire right at the goaltender. A terrific clear. Gets across, looks over his options. Zoops back to full strength. They've killed off the penalty. A shot. Net all. Close call there. What? Oh, quick reflexes. Good thing. The White Prospects in possession as they travel through center ice. Right into the slot. No voi vittu, miksi mä... Katoin, että nyt on kyllä sellainen paikka, että nyt voisi ehkä yrittää. Sitten mä ajattelin, että semmoisen mä lähtisin tossa kato hakemaan, mutta olen aina yhdellä ja mä syötin viime hetkellä. Mikko Alatalo. Oi! Herra jumala sentään, kuinka lähellä. Takes that on his stick and looks ahead. Fires a shot. Oho. Picks it up in his own end. Terrific hand eye. Free puck off a defender there. Puck is thrown to Houghton. Oh, and the pass wouldn't go. Hey! Hey! Tatara! Yes! Hey, vittu! Oho. Vitun Mikko Alatalo ei huonoa. Semmosii ne Mikko Alatalot on. Mikko Alatalo ja siniset lauset. Ei! Se et oo vitun yks kyrpä vois saatana mennä tonne vitun maalille nyt ihan oikein. Accelerating ahead through the neutral zone. Into the end of attack. Turned aside. Goalie's one of the six guys on the ice. He can pass. He did that. Good hustle. Won the race. Beat the icing. The first period ends. Only one goal scored. And two periods yet to go. Zook's team is still in this game, Doc. Zook's goal, but easily could be a lot more. Hear the term now, puck management. They did not manage to puck it off. Zook's. Zook's. Immosella 7 minuuttia peli. Immonen voisi voittaa vaikka noita aloituksia.
kiekon puolesta. Aha, todella, todella mielenkiintoinen. No niin, nyt kyllä. Nyt menee kaikki kaaville. Heippa. Joo, nimenomaan. Kuoli siihen. Oho! Kunnon syötä. No kun mä katsoin, että se äijä menee sinne päin, sit se just kääntyy. Pitäisikö meidän pelaa kohta tota divisioon? Tota... Haluatko pois? Pitäis asentaa se. Ei. No, vittu sun kanssas. No anna mulle... Pelataan tän jälkeen vielä yksi, niin mä laitan sen asentumaan sillä aikaa. No ei, vittu, sen menee vittu puoli vuotta saatana. Eikä mee. Meneehän sä asentaa eikä se vittu. Täh? Miks sä oot poistanut sen? No vittu, kun ei tullut pelattua enää ja se vie niin vitusti tilaa. Oh. Sit pelataan aina riikki. Oh. Oh. Voidaan me pelaa vaikka... Jotain vitun... En sitä jaksa. Sitä... No... Voin mä laittaa sen asentumaan, ei siinä nyt kauan. Oi! Tos on aika sikamainen temppuri. Vittu, ottakaa se mun kaasikiekko siitä! Kolme äijää yritti vittu lähteä. Ois päässy yksin läpi, mut ku ei maista. Aini, mut eihän siin pysty pelaamaan mitään sillä aikaa. Ja kun ei siinä pysty pelaamaan mitään sillä aikaa. Ehkä lataa sit nää kuulokkeet ja muut. Kyllä siin pystyy muita pelejä pelaamaan samaan aikaan. Pystyykö? Joo. Eihän siihen kato se... Ei kun vitut. Siihen pitää ei, sulla on levy. Olla levyisiä. No perkele. Voihan sitä kattoo, laittaa pelin jälkeen tallu asentamaan. Niin. Ja sit on... En, kyllä se varmaan sen levyn tarvii siihen asentoon. Tarvii, mutta tarkoitin niinku... Että jos se vaan riittää, että se levy on niinku sisällä. Kyllä se riittää. niin, mutta et pystyt se pelaa sillä aikaa. Pystyy. No ei niin. Sitä tarvii odottaa. No, niin. Pystyt se pelaa levyltä? No, mä en tiiä. Ei kokeilla. Eikö se pitää asettaa? Ei sit. Niin, mutta jos se lataa vaikka netistä sen, että se niinku levyä käyttää vaan periaatteessa siihen niinku... Mihin ikinä käyttää. Se pitää itse maksaa se. Uudestaan se. Ei, mutta jos se vaan niinku... Jos se kato asentaa sen netistä, ei sitä tiiä. Et minä noista. En mä usko. Kova vetä. Perkele. Kuka on Sherwin Williams? Joo, seison vaan siinä tyhmänä siinä viivalla. On se joku maaliliike. Oi vittu!
Se on tasakentällä. Niin. Oho! Oli se pitkään. Olihan se. Vaikka se nyt kimpaski puoleen kenttä. Ja Mikko alata on lämää niin vitusti. Gaining space, maybe time. What a save! I was looking for the light to come on. Oho. Ei vitu ne ASHL, perse. And that is the end of the second period of this game. One more to go, and who knows, maybe more action beyond that. We are entering the third period. What are you expecting to happen? Zook's coaching staff, Doc, has to be pretty pleased the way they played through the first 40 minutes of the game. One area of concern has been their offense. They need to take advantage of all the time of possession and finally put the puck into the back of the net. Moving it now up the wing. Pointed to Diaz. The white prospects continue to probe up the wing. Block that one. Oli vähän liian näkyvä yritys. Into the attacking end. Jumalella tappi. Oho. Zooks in their own end and on the move. Menes sieltä. Backhander to the net. The loose puck gets chopped away. Not by Diaz. Zooks carrying on at center ice. Back in his defensive end to get it. Gains the zone and looks over his options. Carried from the defensive zone towards the center. Ainakin ollut nopeutta tässä. Gets in. What'll he do? Mr. Beanie tulee taas. Ei, siinä on sun maali. Let's go, Rister. A giveaway. Intercepted. Oi, vittu. Glides across. Vittu. Broke that play up and sent. Aika loppuu, saatana. Ei, oi, oi. Ei. No! Ei vittu kun ei osaa. Vittu. Mä katsoin sieltä vanhanaikaisen kun Mokke makas tuossa kulmaa. Mä en tiedä huomaa sitä, että mä kampin. Ois vissiin pitänyt, joo. Sit se oli kun liian myöhästä, tuli jo kampitetta. Ei. Ei vitun idiootti. Oi vittu. Ai. Ota. En välttämättä halua sitä tommos lämmäriä hanskaa kyllä. Mitä se Mitä helvetta? Ei alas, perke. Ei! Helvettiä oikeesti. Tota maali vaikka. P. Karlsen. Kato mikä hämy. Jumalauta!
Ei vittu. Että niin kauan. Ei. Ei. No voi vittu. Näit sä saatana. Hauden oli vittu menossa läpi. Piti vittu tuo yhden äijän. Oman äijän piti vittu katkaista. Siellä. Ei. Oho. Ei. See if the momentum turns after that missed opportunity late in the game. Gets in, looks over his options here. Zoot's controlling play now in the defensive zone. Hey. It's a penalty call and this could be huge in this game. Will it be decided on the power play? Sure. Well, the power play's had some good opportunities so far here tonight. They have to stay with their game plan. Eddie, I'm with you on that. Nothing much at stake. Just our reputations. Oi! Mitä? Joo! Vittu kyllä! Vuosisadan vitu ratkaisu, vittu. Oi vittu! Vittu vittu! Oi vittu! Toi jumalauta, tää on kyllä saatasta. Oi vittu. Ei vittu. Ei oo kyllä tollastakaan tullu ikinä kyllä. Oho. Vittu se maalin. Oi. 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 Joo, anna sille hei uudestaan. Oi. Oho. Oli vittu hienoa, niin. No sieltä. Vittu Olli Immonen, perkele. Olli Immonen. Taitaa ihan Jarkko Immonen olla. Vittu toi oli hieno voittamaa. Vittu mikäliä, saatana. Katsit niinku pikkusen mun puolella. Ei voi niin. Kato, kato, joo mä saan laitettua sen oikein. Mä sen tekee. Vittu, mikä maali oli. Kiitos kaikille jaksaneille. Hyvästi.